Nej. Ja, alas! Hyvä. Pipiä, kuuntele tuomaria. Alas! Hyvä. Hienosti. On nyt loppuun saakka. Tulee kyllä. Pidä, pidä! Hienosti. Pidä, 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 hyvä. Ja alas. Hyvä. Epiä! Hyvä! Alas! 22 kiloa ja Vilhelminan ennätys. Selkä hyvin notkolla. Hyvä. Nyt kaikki. Hyvä. Ja nousi. Hyvä. Ja ilmaa hyvin keuhkoihin sisään. Sitten työnnät rajusti ylös. Hyvä. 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 Rinnakkain. Alas! Hyvä! Ali! Notkolla alas. Hyvä! Oh, ja ylös, ylös, ylös! Hyvä! Hyvä. Nyt raju. Pidä, pidä! Jalat rinnakkain. Ja alas! Hyvä! Vilhelmiina ja oma ennätys 25. Ja ylös, hienosti, nyt. Hyvä, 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 hyvä. Ja alas. No. Alas. Alas. Ja alas. Selkä hyvin. Notko selkä? Oi ja alas. Ennätys 34. Hyvä. No niin, tule ylös. Hyvä. Nyt työnnät ylös. Jalat rinnakkain. Ja alas, hyvä. Oi.
Ja nyt tulee ylös. Nyt tuli hyvin. Nyt kun mä vapu. Pidä, pidä! Hyvä. Oli parempi. Ja alas.